miehiä. Eli olivat siinä mielessä, kuka kanssa asemassa. Näytettiin sitten vähän kaapin paikkaa, muille otettiin voitto ja nyt ollaan ykköspaikalla. Kakkospaikalla on Nurmi, kolmospaikalla Laukkanen. Laukkasen takana nelospaikalla tulee Kerttu Laukkanen. Ratkaisevaa tässä vaiheessa, kun kaksi kierrosta ajetaan. Vitospaikalle on jätetty Raatikainen, Ratek-tiimin edustaja, joka varmasti Vuosaaren Anterolta on saanut hyvin. Satakunta metriä matkaa vielä täydelle ratakierrokselle edelleen. Nurmikkokeväkellä kuljettaja on myös pilinatappaissa asetelmissa on kakkospaikalla nähdäkseni ja kolmospaikalla Laukkanen. Otettiin ensimmäinen lähtö. Palotekniikka Rauhanen-osake yhtiö, tota Kapia, maanrakennusyhtiö, tota Kytkeä, PR, hyvä rakennus, rakoitti uusi palo, Ulvila, Janne, Volta, rakennus, Kokkamia, Kokkana, Janne, Jere, Jouni, Pappa, isä, äiti, ja sinne ovat